mä oon sosiaalisesti aika kömpelö. Ja mä niin oikein tiedän, miten pitäisi toimia tietyissä tilanteissa. Tai ymmärrän, miksi toimitaan tietyllä tapaa. Esimerkiksi se, kun ollaan vierailulla kylässä ja todetaan, että nyt me lähdetään, niin sitten ei lähdetäkään. Vaan siirrytään semmoiseen ihmeelliseen välitilaan eteiseen, missä hikoillaan takin päällä. Mä en ikinä ymmärtänyt, mistä mä voin odottaa sohvalla. Ja sitten kun vasta oikeasti lähdetään, niin mä voisin lähteä. Miksi mun pitää olla siellä eteisessä hikoilemassa takki päällä niin kuin kiirastulessa, samalla kun puhutaan niitä näitä. Koska te tuutte uudestaan? Ja kaikki tietää, että en tule. Toinen, mikä mua on ärsyttänyt, niin ainakin meidän työpaikalla on pesiytynyt tämmöisiä arvuuttajia. Siis ihmisiä, jotka ei voi sanoa suoraan, mitä ne haluaa, vaan esittää semmoisen arvuutuksen, josta pahin on ehdottomasti se, että hei, onko sulla hetki aikaa? Hetki aikaa mihin? Kahville, maratonille, maailmanympärysmatkalle. Sitten yksi näistä kysyi multa, että Antti, hei, tiedätkö sä, että missä työpaikalla arvuutellaan niin paljon? Vittu, voinut sanoa sitäkään suoraan. Sitten se selitti, että 1890-luvulla oli keksitty tämmöinen etikettisääntö, että älä ikinä kysy suoraan. Samasta syystä meillä on nyt sitten Turun murre. Kuisaa tolleen takkipäällikkoon.